Morjesta. Nyt jatkus vuorostaan tämä mun varapyörä suppurikotelohässäkkä. Elikkä tässä oli 2 10-tuumasta aikaisemmin. Tuossa näkyy nuo reiäkin vielä. Oli niitä DD-audion 60 E-passoja. No, kyllä se niilläkin toimi ihan. Ja tämähän tosiaan on sulettunut ja tää kotelo toimi ihan niin, mutta no, mä haluan vähän enemmän kartiota. Vähän enemmän. Elikkä tämä on 18-tuumainen. Mä olisin halunnut tähän 21. Tähän missä periaatteessa 24-nenkin. Tähän mahtuisi vielä just. Tai sais sovitettua. Mutta nyt tuli tommonen joku 18-tuumainen PA-beissi. Ei nyt ihan niinku ihan optimaalinen tähän hommaan, mutta no, pääsen nyt testaamaan. Ja tää nyt tulee ekana sulettuna. Ja sitten me otin tehdä tästä Infinite Bafflen, eli tää tulee reikä, mikä hengittää suoraan sitten pihalle. Tuohon koteloon. Eli semmoista olisi näistä niinku ideana. Mutta ihan ekana kokeillaan tätä sulettuna, että miten tää pelittää. Mä just äsken leikkasin tohon ton reijän vaan. Ihan vaan kuviosahalla nopsasti. Niin kuin näkyykin vähän sotkua täällä nyt joka paikassa. No, mitä pienestä. Tässä nyt on semmonen haittapuoli, että mulla oli tässä tuenta tossa keskellä passujen välillä. Mun piti ottaa sen nyt pois tosta, koska no niin, tuo kartio on vähän isompi. Et semmoista niin. Tää ei oo ehkä ihan niin tukeva nyt. On tuo nyt 2-4 millin koivua kumminkin tuo materiaali, mutta tossa nyt ei oo tuentaa periaatteessa mitään, mutta ei tässä nyt hirveästi tätä matskuakaan oo kumminkaan. Ja se on täältä aika isolta alueelta kurjettu kumminkin tonne kiinni siitä, että se ehkä voi olla tarpeeksi tukeva. Tai sitten ei oo, jos ei oo, niin sitten vaan kuivutetaan lisää tonne paksumpi kierros joka puolelle. No joo, pitää sitä katsoa nyt sitten myöhemmin, että jos tuo nyt hirveästi tuo kotelo elää, niin sitä joutuu vahvistaa lisää. Mutta joo, ruuvataan tuo peisi tonne kiinni. Tää on tosiaan vaan yhdellä 8 ohmin kelalla. Ja mulla oli ne DD-audiot 2 ohmin kytkyssä. Elikkä me menee nyt 1/4 sitä tehosta. Tai jotain semmoista. Menee sitten nyt periä tonne passolle, että teho ei ole käytössä juuri mitään, mutta tuolla kartiomäärällä se ongelman kyllä pitäisi niinku korjautua, että tuossa on kartiota niin paljon enemmän, että sen pitäisi olla vähintään yhtä hyvin. No, katsotaan nyt. Saa nähdä. No niin, nyt olisi passi ruuvattuna kiinni. Vähän oli liian lyhkäiset nämä ruuvit, kun tässä onkin niin korkeita ja reuna. Tässä passossa. Tämä tosiaan oli EVX 180 Bertta. Tää on tarkka malli. Jotakuta varmasti kiinnostaa. Ja tosiaan yhdellä 8 ohmin kelalla. Elikkä tässä on nyt sellainen juttu. Nyt ajatellaan, että tänne ennen menisi 400 wattia siitä SDn 400.2 vahvistimesta. Elikkä tänne menisi sitten 100 wattia tänne perille. Tässä kytkyssä pitäisi mennä. Että tonne ei mene juuri mitään tehoa tolle passolle nyt sitten. Et saamme liikkumaan sitä ollenkaan. Ja sitten tässä on toinenkin ongelma. Eli tää nyt kotelo täällä, tää on nyt sulettuna, tää on aivan liian pieni. Täältä ei varmaan tule matalia kovinkaan hyvin nyt. Kun tuo on joku 50 litraa, mitä se olikaan. Jotain sitä luokkaa. Ja kartiotahan tässä nyt oli se reilu 3 kertaa enemmän verrattuna niihin 20. No tosta niin voi vähän ajatellakin, että minkälaista eroa siinä voisi olla. Se oli vähän reilu 3 kertaa enemmän nyt on se kartiopinta-ala. Elikkä jos sama teho menisi, niin tällä pitäisi soija huomattavastikin lujempaa, mutta tänne menee nyt paljon vähemmän tehoa. Katsotaan miten se sitten vaikuttaa. Ja herkkyys ei varmastikaan ole hyvä täällä, koska tää kotelo on niin pieni. 50 litran kotelo tai joku suurin piirtein semmonen, niin tuo kotelo on liian pieni vaan tämmöiselle 18 tuuma elementille.
Ja sen takia tähän tuleekin se Infinite Baffle sitten jossain vaiheessa. 20 tää soi sen reilu 131 desibeliä. Niin katsotaan nyt minkä verran tällaista soi. Pitäis soija, no jos nyt veikataan, niin 130 desibeliä ainakin, että pitäisi tulla. Että en tiedä sitten miten herkkä tämä on tämä meidän patentti tässä nyt, mutta katsotaan. Lähdetään testaamaan. Matalia taajuuksia tällä on varmaan ihan turha odottaa, mutta katsotaan nyt. Kyllä tänne jotakin tulee, mutta aika heikosti. On se kotelo vaan liian pieni sulettuna tuommoiselle 18-tuumaiselle. Yli 130 jo tuli 57 Hz. Kokeillaan nostaa vähän tasoa, että saadaanko vielä enemmän. Laitetaan eka tästä samalla volumella. Heti tuli lisää lukua näköjään. Laitetaan vähän lisää volumea. 1 naksu. Kyllä, tässä toinen naksu. Kolmas naksu. Laitetaan vielä 4. naksu. Ei nyt kyllä kuulosti, että toi säröllä ihan varmasti jo. Juu, ihan hyvin. – 135 desibeliä, 57 hertsiä. Itse asiassa paremmin kuin mitä mä ajattelin, että mä ajattelin, että 130 menee rikki ihan varmasti, mutta 135 niin se on aika lujaa jo. Niin kuin tuommoisella Savatin teholla, että ei nyt ihan huonosti. No joo, reilu 135 desibeliä, 57 Hz. Ei mitenkään hullusti tuolla mitättömällä teholla, mikä tätä nyt tuli, että joku 100 wattia maksimissaan, eli ei mitenkään huonosti, mutta jos vertaa niihin 10, mikä tässä oli, 20, niin ei tää niin matalalle mennyt lähellekään. Koska tuo kotelo vaan on liian pieni nyt, ehdottomasti niin kuin tämmöiselle 18-tuumaiselle. Taisi olla vähintään puolet isompi. Mutta juu, ihan mielenkiintoinen testi oli. Tähän pitäisi tulla joku parempi elementti sitten ja kokeillaan sitä Infinite Bafflea, eli mä leikkaan tuolta sen palan pois. Mä ehkä näytinkin aikaisemmin sen jo, miten mä se ajattelin tehdä, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin, että en tiedä kumman mä tein ekana, että teinkö mä tästä nyt ekana se Infinite Bafflen, vaiko hommaanko mä tähän jonkun toisen passo, oikein kunnon passon tilalle. Että jos tämmönen kiinnostaa tällainen peissi, niin voi pistää mulle viestiä, niin tuo tosiaan on myynnissä. Tämä elementti. Ja tosiaan ne 10 on myynnissä, tai mulla on se 4 passon kotelossa, missä on se DD-logo siinä päällä. Niin mikä tässäkin autossa on joskus ollut se kotelo vähän aikaa testissä, niin sekin tosiaan on myynnissä. Siitäkin voi laittaa viestiä, jos on kiinnostusta. Mutta juu, jatketaan tätä tästä joskus lähitulevaisuudessa, toivottavasti mahdollisimman pian. Morjens!